tässä luukussa tapahtuu kauheita! Luukku 2. Karanneet porot. Teidän tehtäväksenne jää hankkia loput joululahjat. Ah! Porot ovat karanneet! Mitä? Mitä sinä juuri sanoit? Mä luulen, että se sanoi jotain poroista. Mä sanoin, että porot on karannu. Anteeksi, mun täytyy soittaa tärkeä puhelu. Mun täytyy soittaa ja kysyä pukilta, onko hänen poronsa karanneet. Puki, vasta puhelime! Ai, puhelin se. Hallo, joulupukin kuuma linja puhelimessa, Puki. Onko, että ovat karanteenissa? Juu, porot ovat karanteenissa, koska niillä on poroflunssa. Kiitos, Pukki. Mitä Pukki sanoi? Porot kuulema karkasivat, koska niillä oli teekupissa aikaa. Mitä hittoa se tarkoittaa? Vaikuttaisi joltain kryptatulta viestiltä. Kakashi, mikä sen sun uuden ohjelman nimi on? Miten sä oot kuullut siitä? Se alkaa vasta vuonna 2010. Minulla on lähteeni. Mikä sen nimi on? Hatake Kakashi, kadonneen edellä.